Terveiset taideyliopiston ensimmäisistä tukipalvelujen prosessikinkereistä. Prosessikinkerit on oikeastaan tämmöinen sisäinen auditointi, joka on eräänlainen arviointimenetelmä ja mahdollisuus saada palautetta omasta työstä ja siitä tehdystä dokumentaatiosta. Meillä on tällä hetkellä auditoinnissa mukana 8 tukipalvelutiimiä, muun muassa tilapalvelut, talouspalvelut, opintopalvelut, tutkimuksen tukipalvelut ja kirjastopalvelut. Ja meillä on kuvattu tässä tämän syksyn aikana jokaisesta palvelutiimistä vähintään yksi prosessi. Auditoitavia prosesseja on muun muassa tapahtuman kautta näyttelyn tuotanto, kulkutunnisteiden ja avainten jakaminen, perusopiskelijaksi valinta ja jatko-opiskelijaksi valinta. Yksi auditoija on täällä meidän vastaava opintopäällikkö Sanna Kotajärvi-Söderholm. Sanna, minkälainen kokemus tämä on ollut sinulle tämä sisäinen prosessikinkeri, sisäinen auditoija? Positiivinen oppimistapahtuma. On ollut hieno saada vähän syventyä syvällisemmin muutamiin prosesseihin. Erinomainen tapa benchmarkata, ja tämä on mun mielestä tuonut esille sitä, miten monimuotoista meidän toiminta. Kiitos. Ja näitä prosessikinkereitä tullaan jatkossa myös järjestämään noin kerran kuukaudessa näihin kuviin, näihin tunnelmiin.